Joo, se oli jotain 80-luvun loppua, kun Paju ja Juha pelasi numerolla 31 ja Dale Derkats pelasi numerolla 12. Ja sitten kyseisen kauden jälkeen Derkats lähti Saksaan ja numero 12 jäi vapaaksi. Ja Pajoja kysyi sitten, että saako hän numero 12, kun se on vapaana. Ja sanottiin, että ei mitään, että numero 12 on sun. Ja sitten taisi olla aika harjoituspeli, kun Summasen Rami pelasi samassa joukkueessa ja se huomasi, että Pajojalla on numero 12. Ja siinä Ramille tuli pienet Mel Gibsonit, että hän ei oikein ymmärtänyt sitä, että Pajoja oli ottanut numero 12 tavalla, että hän ei kunnioittanut vanhaa pelaajaa Derkatsia. Että siinä oli semmoinen tarina, että Ramilla oli Gibsonit siinä. No, onneksi ei vain Gibsoneihin.